Niin, päivän päivitykset taas. Missä mennään? Saa viime viikolla tehtyä vaihteistopalkia Tremeekin paikalleen. Sitten tein tuohon ohjaamoon noin puiset kaaret. Tuossa on toi peräosa nyt, mitä on useampi päivä tullut nikkaroitua. Se on 80 senttiä pitkä ja siihen nyt tulee se kamleikkaus ja eväaihio siinä on. En vielä ole varma, että muutanko tuota muotoa, mutta olkoon nyt toistaiseksi tollasena. Se näkee sitten, kun siihen saa tuon perään nuo pellit päälle, niin minkä kokoinen sitä evästä kannattaa jättää. Se on koivuvanerista tehty ja sitten se on lahosuojattu ja tänään veteli siihen päälle sitten pähkinäpuupetsi. Se on lähtee nostamalla irti tuosta takaa ja hirmu helteet, yli 30 astetta lämmintä, että täällä kyllä liimat ja maalit on kuivunut ihan hyvää vauhtia. Semmosta.